tästä käynnistyy vuoden 2014 alle 20-vuotiaiden jääkiekon maailmanmestaruusturnauksen finaaliottelu. Ja se käynnistyy hirmuisen huutomyrskyn saattelemana ja tietysti on selvää, että Ruotsi tulee todella kovaa tähän alkuun ja pyrkii heti ensimaidoista lähtien nuijimaan nuoret leijonamme jäärakoon. Asiasta on kuitenkin eri mieltä Teräväinen. Väenalaiselle viivasta tulee veto ja siellä on 28 sekuntia ja upean turnauksen pelannut Esa Lindell vie nuoret leijonat 1-0 johtoon. Todellinen unelmastartti Suomelle tähän MM-loppuotteluun. Ja kylläpä tuli hiljaista Malmö-areenalla tuon noin 30 sekunnin huutomyrskyn jälkeen. Kiekko Teräväisen ja Mäenalasen kautta Lindellille ja Lindell lyö ranteet lukkoon maltilla. Katsokaa, ei lyöntilaukkausta, vaan se näkee, että siellä on maskia. Danske ei näe yhtään mitään. Kiekko on verkossa ja Suomi johtaa 1-0 ja Teräväinen siirtyy samalla myöskin pistepörssin ykköseksi. Lukas Wallmark Umeåsta kotoisin oleva hyökkääjä on Björklövenin kasvattaja, mutta Luulajan miehiä tätä nykyä. Ja siellä on tolpan kautta, ei tarvinnut kuin 13 sekuntia pelata tätä ylivoimaa, kun Lukas Wallmark, josta juuri äsken kerrottiin, tällä kiekkon takatolpan kautta reppuu ja lukemat ovat 1-1. Tämä toisen erän alku on ollut täydellisesti kyllä Junior Brunnernan ja tasoitusmaali on ihan ansaittu, siitä ei pääse mihinkään. Osoitus Suomelle nyt jälleen siitä, että Ruotsia vastaan ei ole varaa ottaa näitä rangaistuksia. Siitä lähtee vetoja vaan. Hieno maski. Se maski tekee sieltä taustalta maalin takamaalin edustalle nousevaa Wembergia. Tekee kyllä sellaisen maskin, että Saros ei voi yhtään mitään, mutta kysymys kuuluu, miksei siinä puolustaja estänyt tuota liikettä maalin edustalla. Saros ei voinut tälle mitään, Ruotsi tulee tasoihin. Mutta nyt tarvitaan kiekollista pelaamista nuorilta leijonilta selvästi enemmän kuin mitä erässä on tähän mennessä nähty. Ja Teräväisen kenttähän tuota peliä lähtee hakemaan Lehkonen. 1-1, Lehkosen laukaus menee maalin ohi. Bengtsson on tuoda Ruotsin avausmaalin toinen syöttäjä Hughesin ohella, eli puolustajan syöttöpisteet! Ja alas saakuu Mäenalainen kuittaa saman tien! 8.38 ja turnauksen ykkösmaalintekijä Mäenalainen on siellä maalin edustalla. Ja lapioi siitä irtopalan sisään. Ja Tammi puhui studiossa, että Ruotsi tekee niitä maaleja kauempaa, Suomi tekee läheltä. Ja Mäenalainen näyttää, kuinka se läheltä laitetaan se limppu häkkiin. Ja Oskar Dansk ihmettelee, mitä oikein tapahtui. Tapahtui se, että Suomi menee 2-1 johtoon. Ette ikinä arvaa, kuka tämän ratkaisevan syötön antoi. Teuvo Teräväinen, joukkueen kapteeni. Ja katsokaa nyt tätä mailataiturin näkemystä ja taitoa. Näin leivotaan siitä Oskar Sundqvist kujalle, rystysyöttö takatolpalle täydellisesti Mäenalaiselle ja Mäenalainen käyttää kiekkoa häkissä. Suomi johtaa 2-1 ja Teräväinen on pistepörssin ykkönen, 14 tehopinnaa, 2+12 miehen tehot tässä vaiheessa. Mäenalaisella 7+3, 10 pinnaa ja hänkin nousee jo pistepörssissä 4. sijalle. Huikea turnaus ja vieläkö tämä käydään katsomassa videolta? No eihän siinä nyt minkäännäköistä epäselvyyttä ollut ja Kivikin ihmettelee, että minkä takia tämä videolta tarkistetaan. Aitoa hämmästystä on luettavissa entisen S-valmentajan kasvoilta, mutta eihän siinä nyt kahta sanaa ole. Oliko maali vai ei? Grafiikkamies on myöskin täysin vakuuttunut siitä, että maali hyväksytään, sillä tuo kakkonen Suomen sarakkeessa ei ole muuttunut ykköseksi. 8.38 ja maalin tekijänä Saku Mäenalainen. Ja se tuli kyllä niin nami paikkaan kuin vain olla ja voi. 45 sekuntia Ruotsin tasoitusmaalin jälkeen. Pontonilla hän ohjaa kiekko kulmaukseen. Nyt lipsahtaa sieltä Lehkonen nurin, mutta nopeasti löytää miehensä ja siinä on paikka, mutta Saros pitää kulman kiinni, kun Wallmark, joka on jo yhden ylivoimamaalin tähän otteluun värkännyt, pääsee laukomaan. Wallmark heittää sinne päätylinjan taakse.
Kolberillä on lapa jäässä. Hughes nyt ei pääse Kolberi suoraan syötöstä ampumaan, vaan yrittää ranteella vispata luukulle. Poiketa syöttö menee neliön läpi. Ai kun nyt pyörii pahasti ja kyllähän se nyt ennemmin tai myöhemmin tulee. Se on päivän selvää. 10.53, lukemat ovat 2-2 ja valtavan isoja kysymysmerkkejä voidaan nostaa tämän ottelun tuomaritoiminnan suhteen. Se on ihan päivän selvää. Sanoo kuka mitä tahansa ja varsinkin tämän kolmannen erän ensimmäisen puolikkaan aikana. 10.11 oli toki pelattu, kun Ristolainen otti tuon mailasta kiinni pitämisestä rangaistuksen. Christian Hughes on maalin tekijä ja lukemat 2-2. Hughesille kisojen toinen maali. Aivan sinne yläpeltiin uppoaa. Hirmuiset 9 minuuttia odotettavissa vielä Malmö Areenalla. Varsinaista peliaikaa M-finaali Suomen ja Ruotsin välillä lukemissa 2-2. Juuse Saros on tehnyt kaiken minkä voi. 28 torjuntaa tähän mennessä tässä ottelussa. On toki Ruotsin kansalainen. On syntynyt Holbekessa, Tanskassa lokakuussa 1994. Teräväinen päätyyn, Lehkonen. Taustalta tulee Ristolainen. Ristolainen ajaa luukulle ja yrittää uittaa kiekkoon maalissa. Rasmus Ristolainen ratkaisee maailmanmestaruuden Suomelle häkellyttävällä, hämmentävällä, taiturimaisella, röyhkeällä nousullaan. Ja Suomi on 3. kertaa historiassa aikana maailmanmestari. Vuoden 1995 ihme toistuu Ruotsin maaperällä. Ruotsin valmiit kultajuhlat, ne on peruutettu tämän jälkeen. Ne juhlat ovat nimittäin Leijonien